Oma Martikaisen Juha ja ihan perus varastotyöntekijänä. Härskiin, no se on meidän ääni ja voima. Jos ei älyllä, niin sitten viimeistään voimalla tai huutamalla. Jos löytyy jatkovarsi 90 asteen kulmassa, niin sitä nyt kauhean kauaa tarvitse miettiä, kuka sitä on käyttänyt. Oh. Meikäläisellä mennään David Brownin implementiin. Mulla on kyllä isoin vehjä meidän porukka. Kai se joka pojan unelmaana ja hienoilla ja nopeilla autoilla. Se on semmoinen välillä isähahmona toimii monessa kohtaa, että esimerkiksi Lapin reissulla, kun oltiin niin tyrkyttämässä jotain pillereitä, että otat nyt C-vitamiinia, tuut kipeäksi kohtaan ja otat tosta tota. Otetaan nää. Älä nyt. Anna. Otetaan nää pois. Älä. Otetaan. Älä, se ei ole vielä meidän. Aivan. Mut on viety ekoilla treffeillä tallille, jossa oli Huttunen tekemässä jotain remonttia. Ja mut on tultu hakeen Nissanilla, sen mä muistan. Ja niin edespäin, että kyllä se on heti testattu, että kuinka kestää autoja. Kyllä se tyttöystävä näistä projekteista tykkää.